Tervetuloa tämänkertaisen videopostauksen pariin. Nyt on sitten tällä kertaa tämmösiä löytyjä. Tässä on Opalin valmistamia tai markkinoimia LED-lamppuja, parikymmentä wattisia yhteensä. Ja näissä taittaa olla tyyppivikana tuo vastus. Siinä on pari vastusta, tai niitä on enemmänkin noita pintaliitoksia tuossa. Ja ihan uuden verosia. Näitä on täällä useampia. Ja hyviä tommosia linssejä. Linssejä on heijastusmekanismia ja sitten on ihan lasisia laadukkaita kehyksiä, että saapi nähdä, jos niistä jotain saisi. Tuommoinen roskapönttö tuli löydettyä. Kyllä nyt on Masalassa meininkiä. Karjala takaisin. Mieto ykkösolut. Tää on hauska. Semmonen tuli löydettyä ja sitten muuta pientä maakuntamatkailua. Voitais oikeastaan tähän väliin katsoa kuvia vähän missä tuli käyttöön. Joo, eli aika mielenkiintoinen paikka oli tällä kertaa ja nyt on käyty sitten ihan niinku kaivoskiertueella ja kaivoksessa ja kyllä pitää sanoa, että mutalillua oli ja kosteutta, mutta oli kyllä lämmintäkin, että ei ollut ollenkaan semmoinen niinku kylmä ilma siellä, että en tiedä mikä on kaivoksen keskimääräinen lämpötila, mutta varmaan yli 10 astetta heittämällä, että plussan puolella ollaan ja semmoista pientä maakuntamatkailua tällä erää ja nyt on vanhasta retrosta mie otin eilen tuossa pullonkeräysvalo irti, mikä oli täällä tolpassa. Se on nyt tuossa uudessa asennettu paikalleen ja sit siellä on vesitiivis kytki, ei tarvitse tämmösiä viritelmiä niinku tässä mallissa oli. Sen puoleen homma toimii ja sitten mitähän muuta pientä mukavaa. Tuo kompassihan olisi tuossa, tuo merikompassi, jos halus laittaa, niin. Ja täällähän on muuten kaikki laturitkin muuten täällä, ne pitäisi siirtää tuonne uuteen menopelliin ja matka jatkuu. Joo, että semmoista urakointia. Katsotaanhan miltä se näyttää tuo retro nyt täällä lumisatteessa. Täällä tullaan aika paljon tulee lunta ja kissa ei tykkää ollenkaan olla pihalla, kun se on vilukissa. Tosiaan tuossa on tuo uusi asennelma. Siinä on uusi kiinnike ja se on pullonkeräykseen soveltuva ja tuolla on sitten vesitiivis kytki ja sen kun laittaa onnille, niin silloin se valassee kyllä aika hyvin, että näkee syksylläkin puteleita kerätä. Semmonen systeemi se. Joo. Jotta tämmösiä tunnelmia tällä kertaa ja jatketaan toimintoja. En tiedä, onko tässä videossa mitään järkeä, mutta kuitenkin tämmöstä pientä väliaikaista päivitelmää. Joo. Ei muuta kuin ensi videoon.